ska blanda. Det är inte alls sunt. Nu behöver vi bara sticka det i fingret. Moikka! Hei, tänään palataan jälleen kirjastohelmissä vampyyriaiheen pariin. Eli tänään on vuorossa Ystävät hämärän jälkeen elokuva vuodelta 2008. Alkuperäiseltä nimeltään siis Lord den Rette, In. Ja tunnetaan myös englanninkielisellä nimellään Let the Right One In. Tähän alkuun mä haluan kyllä heittää ihan heti semmoset shoutoutit tämän elokuvan löytämiseen tonne Leffabunkkeri-kanavalle. Ja siellä on semmoinen ohjelma kuin Elämäni kauhut. Niin siinä oli tämä jakso, missä oli toi Jenna tai Hermione Strangler, tällä Instagram-nimelläkin tunnettu tyyppi, niin suositteli tätä leffaa ja herätti välittömästi mun mielenkiinnon. Ja sen vuoksi tämä oli pakko varata kirjastosta sitten katsottavaksi. Leffan on ohjannut tosiaan Thomas Alfredson ja se perustuu samannimiseen menestyskirjaan. Mä kuvailisin tätä leffaa parhaiten ehkä, että se on semmonen romanttinen kauhudraama. Aika erikoinen ja omalaatuinen kuvaus, mutta mun mielestä se on ehkä osuvin tämän leffan suhteen. Tää kertoo siis Oskarista, 12-vuotiaasta koulukiusatusta pojasta, joka tapaa yhtenä iltana kotipihallaan vampyyritytön Elin. Leffa käsittelee aika rankkoja aiheita. Tässä on tosiaan koulukiusaaminen hyvin paljon tapetilla. Sen lisäksi tällainen orastava teini-ikäisen vaikea tunnemaailma, seksuaalisuuden herääminen, sitten tällainen ummehtunut pikkukylän ilmapiiri ja sitten tällainen, miltä tuntuu elää alkoholisti vanhempien tämmöisessä myrkyllisessä ilmapiirissä. Varsinkin tällaista ummehtunutta lähiöilmapiiriä on tosi hyvin tässä tavoitettu semmoisella tarkalla visuaalisella ilmeellä, joka mukailee paljon semmoista maalauksellista näkökulmaa. Mä en tiedä, onko Ruotsissa jonkinlainen perinne tällaiseen, että elokuvissa haetaan tommosista maalauksista inspiraatiota, koska mulle tuli hieman mieleen jotkut tällaiset kuvat, mitä mä oon nähnyt tämän toisen ruotsalaisen ohjaajan, tämän Roy Anderssonin elokuvista. En ole nähnyt yhtäkään niitä elokuvia, mutta mä oon nähnyt kuvia. Tässä oli hyvin samantyyppisiä sellaisia, että oli tosi paljon staattisia kuvia, kompositiot tosi tarkkaan mietittyjä. Ja sitten jos liikettä oli, niin se usein tuotiin siihen kuvaan tosi niin kuin hitaasti ja ei kauheasti leikattu ristiin. Toki sitäkin oli, mutta tässä oli tällaisia tyylillisiä kohtauksia hyvin monta, missä oli tämmöistä minimalistista se jälki, mutta silleen tosi tarkkaan mietittyä. Tässä on myös tosi hienosti noihin visuaalisuuteen vielä tuli se mieleen, että tämä värimaailma mietittynä, tässä on aika lailla hallitsee tätä koko kuvaa tämmöinen tumman sininen, harmaa, ruskea, valkoinen, musta, tällainen niin kuin talvinen Pohjolan värikartta, mitä sitten lähes jokaisessa kohtauksessa sitä rikotaan jonkinlaisella punaisen sävyllä. Ja se on tietenkin tähän vampyyri- ja veriteemaan tosiaan aika hyvin istuva ja tosi onnistuneesti toteutettu. Näyttelijäthän tässä on kauttaaltaan tosi hyviä. Mä erityisesti pidin näistä kahdesta lapsinäyttelijästä, jotka on pääosissa, jotka oli erittäin hyviä ikäänsä nähden. Varsinkin mun mielestä Oskarin näyttelijä teki tosi hyvän roolityön tämmöisenä koulukiusattuna poikana. Myös nämä, jotka näytteli näitä kylän juoppoja tai tämmöisiä lähiöräkälän kantapeikkoja, niin nekin teki mun mielestä tosi uskottavaa duunia, koska just lapsuudesta, tässä kun on kuvattu lapsen silmin, miltä ne näyttää tuollaiset niin kuin lähiöräkäläs istuvat kavereiden vanhemmat tai muut, niin se jotenkin se vaikuttaa niin kuin uhkaavammalta kuin mitä ne ehkä on tälleen aikuisella katsottuna, mutta se on niin kuin tavallaan nämä, jotka näyttelee näitä alkoholisteja, saa myös sellaisen tosi niin kuin ilkeän puolen tavallaan tuotu esiin niistä hahmoista, mikä sitten tavallaan mikä tukee tätä leffan tavallaan sitä tapaa katsoa asioita lapsen perspektiivistä. Leffahan on aika pitkä tällaiseksi kauhugenren tuotokseksi. Tämä on lähes 2 tuntia pitkä.
Mutta se ei kyllä tunnu liian pitkältä. Periaatteessa tämä niinku, tämmöinen draamallinen puoli tässä toimii sen verran hyvin, että tämä istuu ihan hyvin tämän keston ajan. Semmoisia ehkä huonoja puolia tästä, mitä mä voisin sanoa, niin tässä oli... Tämä nyt on ehkä tämmöistä niinku aika pientä huonoa puolta, mutta siis nämä tietokonetehosteet tässä yhdessä kohtauksessa, missä nämä kissat hyökkää tämän yhden henkilön kimppuun, niin ne kissat oli tehty niin kämäsen näköisesti, ja se vähän niinku pilasi sitä immersioa siitä kohtauksesta, että se jotenkin näin vakavamielisessä leffassa semmonen tosi halvan näköinen CGI jotenkin vähän mulle tökki. Tää nyt on ehkä sellainen pieni valitus, mut kuitenkin. Toinen juttu, mitä mä kyllä mietin, oli, että siis tämähän on tää tämmönen kauhumaisuus, tässähän on aika sivuroolissa. Tää on enemmän ehkä draama-elokuva kuin kauhuleffa. Ja mä ymmärsin tosta, kun mä vähän lueskelin tästä leffasta, että tää ohjaaja Thomas Alfredson ei ole mikään kauhufani, ja hän ei ole mikään niinku vampyyrielokuvien fani, ja halusi välttää semmosia asioita niistä elokuvista, mistä hän ei itse pidä. Mutta tällei vampyyrielokuvien ja kauhuelokuvien suurena fanina, tää tuntuu musta vähän silti semmoiselta oudolta, että tää niinku, se tuntuu rikkovan tätä kauhumaisuutta niin paljon, että mua vähän jo ärsyttää se niinku tiettyyn pisteeseen. Ja en mä tiedä, siis tää nyt on ehkä jo vähän niinku tyhmän kuulonen juttu, mutta mun mielestä välillä tästä tulee sellainen fiilis, että kun tää ikään kuin tekijät kattois vähän tätä kauhumaisuutta pikkasen niinku nenänvartta pitkin, että koitetaan ikään kuin tehdä tämmöstä niinku sivistyneempää elokuvaa kuin kauhuleffaa, ja se on mun mielestä, tässä olisi mun mielestä saanut olla vähän enemmän semmoista kauhumaisuutta, ja koska tässä oli kuitenkin niin rankkoja nämä aiheet, niin tavallaan tuotu sitä kauhua vähän enemmän siihen, niin kuin, että se ei ole pelkästään semmoinen subteksti tässä elokuvassa, vaan semmoinen niin kuin, tavallaan tehokeino kuvaamaan näitä juttuja. Silleen mä olisin ehkä toivonut tässä vähän enemmän. Mutta siis tämmöisenäänkin ihan jees. Kyllä mä sanoisin, että tämä olisi ehkä semmoinen 3,5/5 leffa. Kyllä tämä mun mielestä on ihan tavallaan ansainnut paikkansa tämmöisessä 2000-luvun alun parempien kauhuelokuvien kaanonissa, vaikka tämä nyt ehkä kauhuleffa on vähän ehkä, se on vähän niin kuin väiteltävissä, onko se semmoinen vai ei, mutta kyllä mä nyt tämän silti tästä äskeisestä räntistäkin huolimatta sellaiseksi laskisin. Tätä leffaa katsoessa tuli kyllä vähän sellainen fiilis, että toivoisin, että Suomessakin tehtäisiin enemmän tällaisia leffoja. Tässä tulee semmoinen samaistumisen pinta, koska nämä kaikki tavallaan maisemat ja tämä maailma on niin tuttuja tämmöiselle niin kuin pohjoismaiselle katsojalle, niin toivoisin, että Suomessakin olisi jotain vastaavan kaltaista. Sillä kun Suomessa ei esimerkiksi kauheasti tällaisia niin kuin, vakavasti tehtyjä kauhuleffoja ole kovin montaa, tai kauhuleffoja ylipäätänsäkään. Että sellaista tavallaan toivois myös, mutta siis kyllä mä tätä suosittelen. Ei ehkä ihan niin kuin mun omiksi lemppari-leffoiksi nyt ihan mitenkään suolaan ampassut, mutta siis kyllä tää mun mielestä ihan hyvä on. Ja tämmönen niin kuin kuriositeetti ja erilainen kauhuleffa, ihan vaan tällaisen niin kuin pohjoismaisen setupin puolesta ja tällainen vähän erilainen vampyyritarinatulkinta. Mutta hei! Kiitos katselusta, ja ensi kerralla kirjaston helmissä sitten jotain aivan muuta. Nähdään silloin. Moi! I live among the creatures of the night. I haven't got the will to try and fight against a new tomorrow, so I guess I just believe.